Huomenta. On taas uuden videon aika. On aikainen lauantai-aamu ja tapana on ollut, että näitä videoita tässä viimeisen vuoden aikana olen tehnyt juuri viikonloppuaamuisin, niin on täällä hallissa sitten vähemmän äänisaastetta. Tässä on todella monelle tuttu kivi, eli tämähän on Shapton Kuromaku tonni. Eli oikealta karkeudeltaan se noin 800 oleva kivi. Tarkoitus ei ole sen enempää tehdä videota tästä kyseisestä tonnikivestä, sillä tässä on ihan hyvä video. Eli Outdoors 55 teki videon, kaksikin videota Kuromaku-sarjasta. Täytyy sanoa, että nyt en ihan allekirjoita kaikkea, mitä hän kommentoi. Kivihän on hyvä, joo, ja hintalaatusuhde on todella hyvä, mutta mulla on tossa nytten pinokiviä, Splash & Go-kiviä, jotka melkein sanoisi, että osilla ominaisuuksista tai kaikilla ominaisuuksillaan päihittää tämän. Mutta kuten me ollaan opittu, tämä laji on niin mielipidekysymys. Eli tämä on älyttömän hyvä kivi moniin metalleihin, mutta esimerkiksi pikkusen on puhtia puuttuu, kun lähdetään sinne pulveriteräksiä työstämään. Ja tossa pinossa on sellaisia, jotka tasavarmemmin toimii. Esimerkiksi nyt Elmaxin kanssa tai SN35V. Tämä on niinku se pointti, mihin minä tarttuisin näissä kivivalinnoissa. Mä vähän katsoisin, että mikä metalli puree siihen kiveen ja mikä taas ei. Kun tämä Outdoors 55 video tuli ulos, mulla oli varastossa, mä en tarkkaan nyt muista, varmaan yli 150 kappaletta tätä kyseistä kiveä, ja ne myytiin siitä aika nopeeseen tahtiin sen videon ulostulon jälkeen. Taisi mennä 2,5 kuukautta suurin piirtein, niin oli kaikki kivet myyty. Hauskaa oli, että ympäri maailmaa tuli sitten niitä tilauksia, ei pelkästään Suomesta. Mutta sitten se negatiivinen asia, mikä tuli esille, niin yli puolet niistä kivistä myytiin ihan pelkkä kivi. Ja siitä päästään siihen videoaiheeseen, eli tasoituskivestä. Ei kukaan kommentoinut yhtään mitään tai sen tarpeesta. No, nyt sitten viimeisten muutaman viikon aikana mulle on tullut todella monta kyselyä, että milläs tämä nyt sitten tasoitetaan. Kun tämä on nyt se vähän outo juttu, eli meillä on niinku jakaantunut tämä jengi, että on se toinen ääripää, joka ei joko tiedä tai ymmärrä, että hiomakivet kuluu kuopalle. Ja sitten on se toinen ääripää, joka vaatii siltä hiomakiveltä ihan sen täydellisen niin kuin flätin olotilan ennen kuin ne siihen veistä laskee. Itse kuulun siihen keskikastiin, että pitää ymmärtää, että kun on tiettyjä terotustyylejä, niin toisella tyyleillä sä pystyt käyttämään niin kuin jollain tasolla kuopalla olevaa kiveä. Mutta sehän on ihan selvää, että kun siihen kairaatuu semmoinen todella silmin nähtävä kuoppa, niin ethän sä siinä enää sitten tehokkaasti terota yhtään mitään. No mikä niitä tasauskiviä nyt oikein sitten erottaa? No luonnollisesti niitä tehdään ihan eri materiaaleista ja niissä käyttää sitä ihan eri hiovaa ainesosaa. Että totta kai suurin osa on tehty alumiinioksidista, mutta sitten niitä alumiinioksidin eri variantteja, eli on pinkki alumiinioksidia, joka on selkeästi nopeampaa kuin tämä perus valkoinen alumiinioksidi. No sitten päästään siihen mielenkiintoiseen asiaan, mikä ensimmäisenä tulee monesti esiin näissä tasoituskivissä, että karkeudella ei todellakaan ole mitään merkitystä. No, se oli aika suoraan sanottu, mutta se on todella hassu juttu. Eli mulla on tässä Suohirron tasoituskivet. Tämä tämmöinen sinertävä kivi on 280, sitä mitä mä eniten myyn. Mun mielestä tässä se laatu ja teho on, hintasekseen varmaan yksi markkinoiden parhaista. Sitten mulla on tässä Suohirron satanen, mutta sitten se onkin vähän se hassu tilanne, että tämä satanen ei ole kaikkien kivien kanssa yhtään nopeampi kuin tämä 280. Eli karkeudella ei välttämättä ole minkäänlaista merkitystä sen kiven tasaamisen kanssa tai tehokkuuden kanssa. Siihen vaikuttaa moni muu asia. Eli mä oon itse käytännössä oppinut vähän niin kuin kokeilemalla ja erehtymällä, että mikä toimii minkäkin kanssa. Jos mennään nyt ensimmäisenä sinne ihan ääriesimerkkiin. Eli mä kaivan täältä pinosta nytten, mikä mulla on tässä vieressäni, esiin tämän
ehkä markkinoiden karkeimman kiven niin kuin numeromielessä. Eli tämä on niin kuin Nanivan 24. Se kuulostaa kyllä aika häijyltä tavallaan, että karkeus 24. No kyllä katsoo sivukuviota, niin näkee, että se rouhe on siellä aika karkea. Mutta tämä onkin hassu kivi, eli se karkeus ei merkkaa yhtään mitään. Sen ideahan tässä on vain se, että tämä uppoo hyvin huokoisten ja hiekkamaisten uppokasteltavien kivien pintaan. Eli tämän kiven teho löytyy siitä, että tasoitetaan täysin pehmeitä hiekkamaisia kiviä. Mutta tällä kivellä et saa mitään irti, ihan perus vaikka tuosta Shapton Kuromakusta. Eli tämä on silleen käyttäytyy hassusti, että mä oon huomannut, että Kuromaku-sarjasta irtoaa pinnasta jotain ainesosaa, joka lasittaa aivan välittömästi tämän Nanivan 24 karkeuksisen kiven. Eli tästä häviää täysin pinnasta teho, eli tällä ei tee sen jälkeen yhtään mitään. Aikanaan ongelmaksihan muodostui, että markkinoilla on kiviä, jotka on todella haastavia tasoittaa. Ja ehkä se hankalin tasoitettava on tämä Kuromaku-sarjan 120 karkeuksinen kivi. Eli tätä et käytännössä niin kuin millään markkinoilla olevalla tasoituskivellä et pysty tasaamaan. Puhutaan hetken päästä noista timanteista, eli oikeastaan se Atoma 140 timantti on se ainut, millä tätä pystyy tekemään, mutta mä sanoisin, että vielä parempi on sitten ihan hiekkapaperitemppu. Tasaaminen on hassu laji. Se on äärimmäisen helppoa, jos sä sen teet säännöllisesti. Mä oon tässä 10 vuoden aikana oppinut, että Suomessa ei oikeastaan niin kuin hiomakiviä tasattu. Että ne, jotka oli asian ytimessä, ne oli heti oppinut, että hiekkapaperi on ihan hyvä siihen. Eli arkkihiekkapaperia ja säännöllisesti kun tasaat, niin homma onnistuu, mutta se suurin käyttäjäporukka, niin nehän ei tasannut ollenkaan. Eli hiomakivistä tehtiin semmoisia hyprimäen muotoisia tai sitten niissä oli keskellä ihan silmin nähden syvä kuoppa. Syvin kuoppa, minkä mä oon nähnyt, niin on varmaan joku 10 milliä syvä kuoppa keskellä kiveä, kun siinä oli puukon kärkeen niin kuin teroteltu. Ja mullehan tulee ihan, niin kuin, ei nyt joka kuukausi, mutta ihan säännöllisesti tulee tuosta ovesta, niin ihmisiä tänne hakemaan apua, että vieläkö pystyy tämmöistä hiomakiveä pelastaa. Ja sitten lähdetään katsoa, että mikä tasoituskivi siihen sopii, tai sitten vetästään se timantilla tasaiseksi. Mulla on tässä nyt äärimmäisen hyvä esimerkki nytten hiomakiven tasaisuudesta ja todellakin siitä tarpeesta, että miksi se pitää tasoittaa. Eli tämä on Naniva Pro 400. No moni tietää, että tämä on se mun suosikkikivi, mitä mä käytännössä joka päivä, niin melkein viikonloput mukaan lukien. Ja tämä toinen puoli on flätti, mutta sitten mä jätin tänne toiselle puolelle oikeastaan sen esimerkki. Tästä näkee hyvin, eli kerronpa, miten tämä tämmöinen esimerkki syntyy. Eli mä tasaan yleensä hiomakiven joka päivä. Yleensä aamulla, kun mä aloitan, niin mä pyyhkäsen siitä muutamia vetoja. Ja tämä kuoppa syntyy tässä, mulla tulee yhden päivän aikana niin poikkeuksellisen paljon terotettavaa. En nyt tarkkaan muista, että mitä mä silloin terotin, mutta tässä nyt oli varmaan 5-6-7 veistä mennyt läpi. Kun mä sitten huomasin erästä globaalia terottaessa, että nyt tuntuu siltä, että tämä ei nyt oikein pure, että homma ei etene. Ja no sitten mä totta kai ymmärsin saman tien, että okei, tasotetaan. No mä lähdin sitten tasottamaan tätä kyseistä kiveä, ja kun mä tuosta pyyhkäsin timantilla yli, niin huomataan hyvin, että nämä reunathan tässä tuli sitten kirkkaan väriseksi, ja keskellä näkyy sitten, jäi mukavasti tämä metallin värjäämä musta selkeä kuoppa. No nyt siinä on tämmöinen 3D-efekti, että eihän se nyt niin kuin sille todella syvä kuoppa ole, mutta kun tuohon laittaa veitsen poikittain, niin kyllä sieltä käytännössä päivä paistaa läpi, että siinä on ihan syvä, siinä mielessä syvä kuoppa. Ja jokainen ymmärtää, että kun tuossa lähdet terottamaan, niin tehothan siitä lähtee ja veitsen kulman tasainen syntyminen ei varmasti ole takuvarmaa enää tämmöisellä kivellä.
No, mistä nämä kuopat syntyy, niin sehän on ihan terotustekniikkaa, eli se riippuu aina vähän, että mitä sä terotat, eli keittiöveitsillä, jos on hyvinkin suora terä, niin tämmöistä harvemmin syntyy, mutta sitten jos sulla on kaarevia kärkiä ja varsinkin puukkoja, niin ilman muuta se alkaa tuohon keskikohtaan syntymään vähän, riippuen mitä terotat, niin se voi olla vaikka ihan hyvinkin keskellä pienikin kuoppa tuossa, jos puukon kärkiä pyörittelet siinä, mutta tässä nyt oli kyseessä keittiöveitsiä, jota mä tuohon kairasin, niin tämmöinen siihen syntyy. Ja mä oon jättänyt tämän vähän tämmöiseksi esittelykiveeksi, jota mä täällä nyt näyttelen, koska tämä on niin äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, että muistakaa tasoittaa. No, se yleisin kysymys, mikä mulle aina heitetään, siis mä vastaan joka päivä 1, 2, 3 kertaa vähintään kysymykseen, että kuinka usein pitää tasoittaa, niin nykyään mä vastaan, että joka päivä. Mutta nyt siinä on se, että se ei käytännössä tarkoita sitä, että jokaisen veitsen välissä pitäisi tasata. Ja sitten se tasaaminen ei todellakaan tarkoita sitä, että sä hinkkaat sitä niin kuin intopinkeenä niin kuin useita minuutteja, vaan se on muutama tiukka pyyhkäisy tasauskivellä ja se on silloin kunnossa. No, miksi se tehdään niin kuin joka käyttökertaa ennen? No, ihan sen takia, että se olisi se helppo se homma. Markkinoilla on niin paljon kiviä, jotka on hankalia tasata. Esimerkiksi tämä Kurmaku 120. Sitten meiltä löytyy vaikka nämä Shaptonin lasikivi, eli keramiset sarjat. Ja tämä on muuten hassu kivisarja. Mä oon joutunut useammallekin ihmiselle vastaamaan kysymykseen, että pitääkö tätä tasata ollenkaan? No, totta hitossa pitää tasata. Eli tämän pystyy saamaan kuopalla ihan yhtä lailla sen 5 veitsen jälkeen ihan samalla tavalla kuin minkä tahansa muunkin. Eli ei kannata turtautua semmoiseen ajatukseen, että kova keraaminen kivi, vaikka markkinoiden kovin onkin, niin ei tarvitsisi tasaamista. No, minkälaisella välineellä sitä sitten hiomakiveä tasataan? Eli ehkä se kaikista halvin tapa on se hiekkapaperi. Eli ostat arkin hiekkapaperia. No, se ongelma sen hiekkapaperin kanssa on, että se arkki ei ole kummiskaan saatavilla silloin, kun sun pitäisi sitä tasata. Sä et vitsi kaivaa sitä esiin, tai se on mennyt ryttyyn, tai hajonnut, tai sitä sun tätä. Eli se on aina se kaikista huonoin vaihtoehto. Mulla nyt ei ollut arkkia tuossa nyt saatavilla, niin mä nyt käytän tuolla, kun mä teen näitä stroppeja ja kaikkea muuta, niin mä käytän näitä Festoolin mukavia pikkusia palasia, niin tässä on niin kuin hyvä esimerkki. Yhtä lailla mä tällä voisin lähteä nyt hinkkaamaan ne hiomakiveä, ja tämä on karkeus 120, niin tässä voi sivuta nyt sitä karkeusasiaa myös. Käytä karkeinta mahdollista, mikä sulta löytyy. Jos puhutaan hiekkapaperista, niin se on ihan sama, onko sulla se 40 hiekkapaperi, tässä tapauksessa 120, sä huomaat, niin kuin, että mitä karkeampi, sen parempi. Eli äläkä käytä vettä siinä ensi alkuun. Totuttele ja hae se kombo, mikä toimii sen sun kiven kanssa. Eli kannattaa ihan kuivalla lähteä hinkkaamaan, niin se on huomattavasti helpompaa. Ja pyyhkiä ne pölyt sitä pois, koska se tukkii muuten saman tien sen hiekkapaperin. Eli se ei missään tapauksessa ole helppo operaatio, mutta sä pystyt sen ratkaisemaan sillä. No, sitten tosiaan äsken jo näytin näitä, eli nämä on Suohiron 100 ja 280, niin mä ilman muuta liputan tämän 280 puolesta. Siinä on varmaan nyt se markkinoiden paras tasoituskivi. Sen etu on nyt se, että se on pitkä. Eli se on pidempi kuin moni pikkukivi. Mä aikanaan myin sitä Nanivan pientä kiveä, mutta se oli itse asiassa niin kuin haasteellinen jopa käyttää. Eli tästä sai niin kuin pelkästään tämä pituus toi tehoa tähän lisää. No, sitten päästään siihen, voisi mainita myös tästä, että hyvin usein tasoituskivet eivät ole tasaisia. Se, että jos siinä nyt on mitätöntä pientä poikkeamaa, niin sillä ei ole sen tasoituksen kannalta mitään merkitystä, kunhan sun liikeradat menevät oikein. Katsotaan sitä hetken päästä, mitä se tarkoittaa. Mutta kannattaa aina tarkistaa, että minkälaisessa kunnossa se sun tasoituskivi on, koska myös tasoituskivi kuluu. Jos tasoituskivi menee kuopalle käytössä, niin sehän käytännössä tarkoittaa sitä, että sä tasotat pikkusen väärässä asennossa, eli sun pitäisi saada se tasoituskivi kulumaan tasaisesti. Eli silloin sulla pitää olla niin kuin tavallaan synkronissa ne liikeradat, että sä liikkuu
kappaletta, joka suuntaa diagonaalisesti sitä niin, että molemmat kappaleet, se tasotettava kappale, että tasotuskivi itsessään pysyy samanlaisena niin kuin koko ajan, eli flättinä. Sitten mulla tuo on tämä 180 karkeuksinen tasotuskivi, joka on näissä mun hiemokivi V3-paketeissa ja siinä tonne kautta 3000 paketissa mukana. Vaikka tämä on niin sanotusti niin kuin kiinalainen, sanoisinko halpatuotannon kivi, niin sanotaan, että tässä saa rahalle vastinetta. Että jos puhuttiin, että se kuroma kuin tonni on niin kuin rahalle vastinetta, niin tämä on vielä enemmän vastinetta rahalle. Et mä veikkaan, että suurin osa pärjäisi jopa tällä. Tämä on pikkusen lyhkäsempi, mutta vastapainona tämä on niin kuin leveämpi. Ja sanotaan, että tehomielessä on hiomakiviä, joiden tasaamisessa tämä toimii paremmin kuin tuo Suoheron 280, mutta sitten on taas toistepäin, että se on niin kuin hyvin vaikea sanoa, että nämä on vähän niin kuin itsekin silleen, että kokeilen aina, että kumpi toimii niin minkäkin kiven kanssa ja mitä rupeaan käyttämään. No sitten luonnollisesti se, sanotaan hintavampi vaihtoehto, on käyttää näitä timantteja, eli mulla on tässä nyt niin Atoman 140 ja 400. Mä oon itse asiassa liimannut niin kun molemmin puolin, niin mä oon merkannut tuohon tarralla, että mikä puoli on se uudempi. Eli kun mä sain kulutettua noin 4 vuodessa, kulutin tämän Atoman levyn niin sanotusti tehottomaan kuntoon, niin mä vaihdoin sitten uuden käyttöön. Mä en oikeastaan käytä niitä Atomia missään veitsenterotuspuuhissa, välillä jonkun talton kanssa testailen, mutta nämä on mulla niin kuin tasotus käytössä päivittäin. Että kyllä mä täytyy myöntää, että mä käytän enemmän näitä Atoman timantteja ja puhtaasti sen tehon takia. Eli mun ykköstasotustyökalu on tää 140. Mä käytän sitä käytännössä aina. Täytyy muistaa, että kun sä otat Atoman uutena sieltä pussukasta ja otat sen käyttöön, niin silloin sinne törröttää tavallaan niitä timantin kulmia pikkusen eri korkeuksissa, jolloin ensimmäiset vedot sillä, jos sä tasaat, niin voi tehdä ihan selkeitä naarmuja siihen hiomakiven pintaan. Mutta Atoman idea on se, että sen ensimmäisen 1-2 käyttökerran jälkeen se pinta niin sanotusti muovautuu siihen karkeuteen, mikä siinä on mainittu siinä kivessä. Ja sitten se pysyy, se timantin karkeus, sitten pirun pitkään. Eli tosiaan, jos se Atoma tekee sun hiomakiven pintaan skraadun, niin sekin pitää ymmärtää, että sillä yhdellä naarmullahan ei ole veitsen terottamisen kannalta mitään merkitystä. Se voi enemmänkin vaan harmittaa siinä pinnassa, mutta se on muutama käyttökerta ja se häviää siitä sitten se pintanaarmu joka tapauksessa, että mitään vahinkoahan siitä ei synny. No sitten tosiaan, että mulla on niitä asiakkaita, jotka on ostanut sitten esimerkiksi tämän karkeimman timantin jälkeen 1200 sen Atoman, että he kokevat, että he kaipaavat siihen tasotukseen niin kuin hienompaa. Mä oon tästä niin kuin aika reippaasti toista mieltä, että mä en ole kokenut koskaan tarvetta sille. Ensinnäkin se 1200 sen liikuttelu sen hiomakiven pinnalla on todella jo hankalaa, koska siihen syntyy se imuvoima näiden kahden kappaleen välille, niin se tasottaminen on tosi vaikeaa. Ja sitten mä oon käyttänyt oikeastaan 140 ihan tonne vaikka Superstone 12 tonniin saakka. Eli vaikka sitä tutkisi mikroskoopilla, niin se ottaa siitä niin tasaisen leijerin, että sillä ei ole niin kuin käytön kannalta yhtään mitään merkitystä. No nyt tiedän, että siellä nousi kulmakarvat jollain ja pystyy, että meillä on aina tässä lajissa se toinen ääripää, jossa halutaan tehdä se aivan täydellisesti, mutta mä yritän löytää aina sen työskentelytavan tästä keskikohdasta, missä se elämä on huomattavasti helpompaa. Eli jos multa kysyttäisiin, että millä kannattaa tasoittaa, niin jos budjetti ei ole rasite, niin ilman muuta Atomalla. Sitten jos haluat mennä niin kuin säästölinjalla, niin sitten ilman muuta näille perustasoituskiville, niillä pärjää älyttömän pitkälle. Ja vielä monettako kertaa nyt muistutan, niin muista tasoittaa aina ennen käyttöä. Niin silloin se tasoittaminen onnistuu oikeastaan millä tahansa työkalulla. Koska sitten kun sulla alkaa olla tämmöisiä oikein syviä kuoppia,
niin sitten se voi olla niin kuin ihan oikeasti hikinen urakka, kun sä lähdet tekemään sitä duunia. No sitten sitä tasoittamisesta mä oon näyttänyt jo niin monta kertaa, että sinä ei ole sinällään mitään ihmeellistä, mutta ne muutama pikku vinkki on, että lyijykynä on kova sana, että vedät tänne näin jonkinasteiset viivotukset, että sä näet. Älä käytä tussia, se turhaa vaan imeytyy sinne hiomakiven sisään. Kun sä oot saanut viivat tuohon hiomakiveen ja lähdet tasaamaan, niin sä tiedät, mistä kohdasta et ole vielä ottanut sitä kerrosta pois. No miten sitä tasoituskiveä liikutellaan tässä, että se oikeaoppisesti on tehokasta? Niin, no ensiksi nyt se no-no tavallaan tapa. Eli on nähnyt nyt 2-3 tapausta, missä ollaan saatu tosiaan niin hiomakivi kuin tasoituskivi, niin kuin bananeksi, on se, että tämä on laitettu näin, tämä tasoituskivi tähän päälle, että se roikkuu molemmista päistä yli, ja sitä on lähdetty liikuttaa niin, että koskaan se liikerata ei kosketa tonne päähän, eikä tänne toiseen päähän. Eli käytännössä pitää muistaa, että lähdetään pisimmän matkan kautta. Täältä alakulmasta vastakkaiseen yläkulmaan. Mennään mielellään niin, että mahdollisimman lähelle tätä toista yläkulmaa. Mä nyt oikeakätisenä lähden tällä liikeradalla ensiksi liikkeelle. Ja kun mä teen sen silleen yläviistosta, mä painan hyvin tiukasti. Eli tässä saa runtata ihan oikeasti. Ja kun mä sanon, että tasoituksen tekee säännöllisesti, niin silloin se on helppo homma. Muutama tiukka veto noin, käänty, muutama tiukka veto näin. Eli käytännössä sama vetomäärä eri suuntiin. Näin se kivi pysyy tasaisena. Voit kääntää vielä vaikka toistepäin ja vastaavasti näin ja näin. Ja pelkästään nyt leijuttamalla tässä, niin me nähdään, että reuna lähti tavallaan puhdistuu ja keskellä on vielä niin kuin tarvetta työstää. Tämä on se tehokas tapa. Vettä kannattaa luonnollisesti käyttää, se on huomattavasti helpompaa. Mä työskentelen tuossa hanan alla, niin mun on helppo katsella molemmat kivet, koska tämäkin kivi imasee helposti sitä vettä tuosta hiomakiven pinnalta. Niin on luonnollisesti parempi, että molemmat on pikkusen kosteena, niin silloin on tehokasta työstä. Vastaavasti sitten timantin kanssa tämä nyt on niin kuin paljon helpompaa, koska tämä timantti on yhtä iso kuin tämä kivi, niin tätä voit liikuttaa oikeastaan mihin suuntiin vaan. Ja mä oon jopa huomannut, että mä saan sen liikuteltua helpommin ja tehokkaammin, niin mä oon liikuttanut hetken aikaa näin, poikittain tässä, ja sitten käännän vasta näin. Niin tämä ero sen tasaisuuden ja tehon kanssa on aivan toista potenssiaalia kuin näillä, mutta siinä on se hintalapussakin se 2-3 kertaa suurempi hintaero. Mä oon tasoittanut hiomakiviä hyvin monella tavalla, esimerkiksi nauhohiomakoneella. Tyyliä tässä lajissa on ihan täysin vapaa. Tärkeintä on, että tasotat. Kiitos, palataan taas asiin.